No, valikoimastahan löytyy hyvin helppokäyttöisiä nestevoiteita, joita sä pystyt käyttämään ihan kesken hiihtolenkin tai rinnepäivän. Jos et tiedä, että haluaa ostaa joka kelialueellekaan välttämättä voidetta, niin tällaisia universal-voiteitakin löytyy. Mutta sitten totta kai löytyy myöskin sitten ne high-end-voiteet sitten niille hifistelijöille, jotka haluaa sen ihan viimeisen luiston sieltä ottaa suksestaan irti. Mutta totta kai sen mä haluaisin vielä painottaa tosta, kun voitelusta puhutaan, että se suksen peruskunnostus on tärkeä juttu. Oli kyseistä alppisuksesta tai maastohiihtosuksesta, niin sitä suksea pitää säännöllisesti voidella, jotta sä nautit sitä harrastuksestasi enemmän. Nyrkkisääntönä, kun valitaan voidepakkia maastohiihtokäyttöön, niin sanoisin, että kolme kelialuetta kannattaa huomioida. Elikkä se vesikeli, silloin kun räystältä tippuu vettä, lumessa on irtovettä, silloin on niin sanotusti sellainen punaisen voiteen keli. Sitten kun ollaan siinä, no, pakkasen puolella, pikkupakkasella, se lumi saattaa olla semmoista rakeista, vähän vanhaakin, niin silloin puhutaan violetin kelistä. Ja sitten kun mennään oikein sen kovalle pakkaselle, on hienojako, niin sellainen postikorttilumi, missä on 8 hienoa sakaaraa vai 7 niitä on, niin silloin käytetään sinisiä voiteita. Mutta jos sen haluaa skipata välistä sen violetin pois, niin sillä sinisellä ja punaisellakin pärjää jo varsin hyvin. Hyvin puhuttiin sitten pitovoiteista tai luistovoiteista, niin niillä kahden voiteen setillä niin tuommoinen harrastaja ja aika aktiivi kuntoilijakin pärjää. Joo, Alppisankari pärjää kyllä voidepuolella hyvin pitkälti, jos nyt ei ihan intohimoisesti siihen suhtaudu ja käyttää omat välineensä ammattilaisen huollossa pari kertaa talvessa, niin ihan universaali noin nestemäiset voitteet toimii älyttömän hyvin. Että Alpissa totta kai tärkeä on se, että kantti pidetään kunnossa ja monesti siihen tarvitaan se ammattilaisen apua, niin samalla kun sen suksen siellä voiteluttaa, niin Alppi rinteessä sitten kesken kauden pärjää kyllä niillä nestemäisillä luistovoiteilla.